Taas on hulluja maailma täynnä. No, mitä nyt taas? No kun täällä on Tumblerissa tällaisia otherkindeja. No, mitä ne on ne otherkindit? Semmosia, että ne on ajatellut olleensa edellisessä elämässä jotain muuta kuin ihmisiä. Eli, eiks ne oo hinduja? Ei, kun nää ei ajatellut, että ne on ollut kissoja tai koiria tai lehmiä, vaan ne ajattelee, että ne on ollut jumalauta lohikäärmeitä tai jotain. No, eikö siinä nyt, jos ne on netissä tollasia kirjoittelee, ei se satuta ketään. Niin, että antaa kaikkea kukkia. Nee. Niidenkin, jotka ajattelee olevansa kukkia. No, ei se nyt edelleenkään ketään satuta. No, olet kai oikeassa. Niin. Niin, sillä olen itsekin ajatellut, että olen edellisessä elämässäni ollut Nikolaus Karponen. Mistä sä tiedät mun vaarin nimen? Koska minähän olen vaarisi, Niklas pieni, tule sylkyyn. Jumalauta, jätkä, lopeta! Älä puhu noin isoisällesi, tule tänne, niin mennään körö kirkkoon. Voi vittu, Ville, haista vittu, meni helvettiin siitä.